siunatut ihmiset. Halusin jakaa teidän kanssanne hyvin, hyvin tärkeän Herranäyn. Ja tämä tulee jatkumaan. Ja tässä tulee keskeinen teema keskusteluissa, joita meillä tulee olemaan liittyen Messian tulemukseen ja kuinka täytyy valmistautua. Haluaisin jakaa jotakin hyvin, hyvin kriittisen tärkeitä Jumalan vierailuja, jotka tapahtuivat hiljattain. Tiedän, että yhden olen jakanut niistä muutaman piispan kanssa. 19. päivä huhtikuuta tässä kuussa. Jaan sen muutaman piispan kanssa. Mutta tänä yönä, kun aloin tämän, tulen jakamaan lisää. Tulen jakamaan hyvin tärkeän kriittisen näyn, jonka Herra antoi eilen. Joten askel askeleelta, nyt me ymmärrämme erittäin hyvin, että Herra kaikkivaltias Jumala, hän nostaa esille Messian tulemuksen välittömyyden. Me myöskin ymmärrämme erittäin hyvin siitä näystä lokakuun 18. päivä 2021, kun Herra Jeesus oli se Jeesuksen Kristuksen itsensä vierailu, kun hän seisoi. Hän seisoi noin 10-12 metrin päässä. Hän kantoi jotain hyvin loistelijan kirkasta kädessään. Ja hän kääntyi hieman toiselle puolen. Ja hän puhui, hän sanoi, mene ja sano heille, että kun ylöstemppaus tapahtuu, heillä tulee olemaan kirkastetut ruumiit, kuten minulla, koska me tiedämme, että hänen ruumiinsa on kirkas nyt. Tästä tuli se keskustelu kirkastumisesta, se kirkastumisen vierailu. Se vierailu, jossa Herra Jehova koroitti Messiaan tulemusta, kirkastumista, pyhien kirkastumista tuona päivänä, ja miksi ja kuinka tämän sukupolven tulee keskittyä siihen heidän kristityn elämässään. Ja tämän jälkeen olemme nähneet, kuinka Herra on nostanut esille ylösnousemuksen tärkeyden, se väkevä, tärkeä näky, kun Herra Isä Jumala itse puhui ääneen kanssani liittyen pyhien ylösnousemukseen 4. päivä maaliskuuta 2022 tänä vuonna viime kuussa. Me näimme, kuinka Herra kaikkivaltias Jumala koroitti ylösnousemusta. Muistakaa tämä ylösnousemus, jonka hän nostaa tässä hetkessä. Se tulee ylöstempauksessa. 1. Tessalonikalaiskirjan luku 4, jakeet 13, jakeeseen 18. Tämä on hyvin tärkeä keskustelu, hyvin tärkeä hetki, siunatut ihmiset, tästä syystä, tänä yönä, kun aloitamme meidän sarjamme, Herran pyhä täyttä kuiva paastoa, haluan jakaa tämän näyn ennen tätä. Jaan näyn kirkastumisesta, kun Jeesus itse, Messias, jota me odotamme, ilmestyi luokseni tuossa näyssä, ja hän puhui kanssani ääneen, luvaten teille, että te tulette ottamaan osaa hänen jumaliseen luontoonsa. Tämä on hämmästyttävää, siunatut ihmiset, shokeraavaa. Ääneen Messias puhui 18. päivä lokakuuta 2021. Hän lupasi teille, että te tulette ottamaan osaa, te osallistutte Jumalan jumaliseen luontoon.
Luulen, että ei ole parempaa aaretta kuin tämä, kun katsot maailmaa juuri nyt. Se, miten profetiani kieleni sanat, Herran Jahven itsensä sanat, ovat tuhonneet elämää Ukrainassa, Euroopassa. Heidän täytyy nyt säästää energiaa, löytää luonnonkaasuja. He sanovat näin. Kaasun hinta nousee, inflaatio, asiat ovat kalliita, tiedättehän. Ihmiset ovat jumissa Mariupolissa, siellä maan sisällä, maan alla, siellä terästehtaalla, tarkoittain. Tämä on vakavaa. Olen nähnyt uutiset, että Saksa myöskin, Berliin, etsi jotain maanalaisia bunkkereita, jotka oli rakennettu noina päivinä Saksassa, kun he pelkäsivät ydinhyökkäystä. Tänään he tarkastelivat niitä, miettien kuinka paljon maksaisi, jos he remontoisivat ne, noi bunkkerit. Euronewsissä he sanoivat, että sinne pääsee vain 3500 ihmistä, jos on yli 3 miljoonaa kaupungissa, jos on yli 3 miljoonaa ihmistä. Joten kaikki tämä ihmisen elämän turhuus ei ole koskaan ollut näin selvä kuin se on nyt. Tästä syystä, tänä aikana, kun ihmiselämä on tuhottu maailmassa, roskattu, kuulette, kuinka Herra lupaa tässä väkevässä näyssä itse Kristukselta, että sano heille, että kun ylöstempaus tapahtuu, heillä tulee olemaan ruumiit, kuten minulla. Muistakaa, olen juuri saattanut päätökseen sen saarnan ensimmäinen Johannes, luku 2, seurakunnan ja pyhien kirkastumisesta. Joten sit hän tulee ja lupaa, että sano heille, että kun ylöstempaus tapahtuu ylöstempauksessa, he tulevat ottamaan osaa jumalaisen luontoon aikana, kun maailmaa tuhotaan tällä tavoin, niin Jumala lupaa, että te tulette osalliseksi Jumalan jumalista luontoa tosi voimallista. Tämä on todella, todella väkevää. Tämän pitäisi olla teidän keskittymiskohteenne. Tästä syystä Herra jatkuvasti huutaa puoleenne, kuuluttaen, että te voisitte kääntyä pois synneistänne, jokainen teistä, jotka olette kuulolla, ja vastaanottaa Jeesus ja olla pyhät. Olemme myöskin tietoisia näystä Jumalan valtaistuimesta 2. huhtikuuta vuonna 2004. Sitten kaikesta tuli enemmän kirkasta. Minut vietiin sisälle valtakuntasaliin ja näin Jumalan loistelijan karitsan siellä Jumalan valtaistuin salin keskellä. Se oli tosi voimallista. Ja sitten olemme myöskin tietoisia siitä näystä. Vuonna 2006, marraskuussa, kun hän näytti minulle sen suuren valkean hevosen ja ne 2 hääsormusta, jotka tulevat taivaasta ja ovat siellä taivaan sisäänkäynnillä. Sitten tämän jälkeen hän vie minut sisälle taivaaseen, näin superloistelijan kirkkaan hevosen, ja ääni sanoo, katso ja näe, kuka istuu valkealla hevosella. Sitten näen valtavan Herran kirkkauden sen taivaan hevosen yllä, ja hevonen hirnuu tällä tavoin. Ja sitten se heiluttaa häntäänsä ja nostelee kavioitaan, tarkoittain ajasta, että minä aikaan tulossa loppuun, hän on pian tulossa Jerusalemiin. Nämä ovat tapahtumia, jotka tapahtuvat ylöstempauksen jälkeen. Sitten näkyy siitä kuluttavaisesta tulesta, kun nyt Herra tuli ja seisoi edessäni suurena kuluttavaisena tulena,
tulenliekkinä. Hän puhui sieltä. Nämä ovat hyvin tärkeitä sanomia, jotka minun täytyy tuoda teille. Ja monia muita näkyjä. Te näette, kuinka Jumala on jatkuvasti puhunut. On jotakin tässä sukupolvessa, mitä Jumala on nyt rakastanut. Hän etsii teidän sielujanne. Hän puhuu jatkuvasti. Jatkuvasti. Hän puhuu teidän sisään pääsystänne. Hän muistuttaa teitä, että tämä maailma ei ole kotinne jatkuvasti. Ja haluan jakaa tämän valtavan näyn huhtikuun, 19. huhtikuuta, tässä kuussa, vuonna 2022. Ja tuona aikana uudestaan luin Raamattua ja luin liittyen Kristuksen loistelijan kirkkaasta valtaistuimesta. Luin Matteus 19 ja 28, luetaan se. Matteus 19 ja 28. Ja tiedän, että myöhemmin tänä yönä tuon teille väkevän Herran sanoman, jos Herra sallii. On kiire, kiireellisyys, joka täyttää taivasta juuri nyt liittyen tähän Messian tulemukseen, kun hänen morsiammeensa pyhät valitut menevät Jumalan valtakuntaan. Matteus 19 ja 28 hän sanoo seuraavaa. Hän sanoo, niin Jeesus sanoi heille, totisesti minä sanon teille, siinä uudesti syntymisessä, tämä on suuri otsikko, tämä on tosi suuri otsikko, jonka olen valmistellut tuoda teille, koska tämä näky tulee tästä. Tarvitsen vain aikaa, jotta voin antaa tämän sanoman teille. Hän sanoo, niin Jeesus sanoi, Matteus 19 ja 28, hän sanoo, Jeesus sanoi heille, totisesti minä sanon teille, siinä uudesti syntymisessä, jolloin ihmisen poika istuu kirkkautensa valtaistuimella, kun luin tämän. Sitten hän sanoo, istuu kirkkautensa valtaistuimella. Saatte tekin, jotka olette minua seuranneet, istua 12 valtaistuimella. Hän puhuu opetuslapsilleen. Istuin siellä ja luin tätä. Luin tätä 18. päivä huhtikuuta. Istuin tarkalleen siinä, missä istun nyt. Jeesus sanoi heille, totisesti minä sanon teille, siinä uudesti syntymisessä, jolloin ihmisen poika istuu kirkkautensa valtaistuimella. Ja tässä hetkessä Herra laittoi minut transsiin ja kuulin hänen äänensä. Hän sanoi, hän puhui Isä Jumalan kirkkaasta valtaistuimesta. Ja hän sanoi, hän tulee istumaan kirkasussa Herran kaikkivaltian Jumalan Jehova Jahven itsensä valtaistuimella. Sitten heräsin. Hän laittoi minut ymmärtämään sen, mitä näin sisällä siellä Jumalan valtaistuin salissa vuonna 2004. Siellä valtaistuin salin keskiössä, siellä oli karitsa, joka on teurastettu. Hän seisoi siellä ja hän vastaanotti sen saman palvonnan, jonka Isä vastaanotti. Halleluja. Joten nyt, seuraavana päivänä, luin tämän toisesta paikasta. Ja jälleen luin Jumalan valtaistuimesta. Ja luin Matteus 19 ja 28, niin Jeesus sanoi heille, totisesti minä sanon siinä uudesti syntymisessä, jolloin ihmisen poika istuu kirkkautensa valtaistuimella. Sitten tuossa kohtaa jälleen
Herra vei minut pois. En tiedä kuinka pitkäksi aikaa. Ja kun hän otti minut pois, niin välittömästi löysin itseni Messiaan itsensä edestä. 19. päivä huhtikuuta 2022, vain muutaman päivä sitten. Ja siellä Messiaan valtaistuin. Hän istui. Nyt annan teille yksityiskohtia ja taivaan salaisuuksia. Hänen kaksi kättänsä oli siellä käsinojilla. Hänen vaatteensa oli superloistelijan kirkkaat aina jalkoihin saakka, alas saakka. Hän istui siellä tässä näyssä. Kun näin hänet ja minut vietiin suoraan hänen valtaistuimensa eteen, missä hän istui. Muistan, kuinka polvistuin hänen edessään ja laitoin käteni maahan. Ja kun aloin palvomaan häntä, itkin hyvin katkerasti, hyvin paljon. Koska ymmärsin, että Herra laittoi minut ymmärtämään siinä, kuinka paljon hän rakastaa seurakuntaa. Että hän antoi oman elämänsä, hän antoi kaikkeensa. Hän maksoi lopullisen hinnan seurakunnasta, joten uudestaan. 19. päivä huhtikuuta 2022, vain pari päivää sitten. Tätä en ole jakanut kanssani, vain muutaman piispan kanssa. Vain noin viiden kanssa. Välittömästi kun heräsin tuosta näystä, soitin heille. Mutta tässä näyssä, 19. päivä huhtikuuta vuonna 2022, Jumalan valtaistuin suoraan siellä. Messias istui siellä valtaistuimella ja sitten hänen kätensä oli siellä tuolin nojalla, käsinojalla, ja hänen superloistelijan kirkas vaatteensa oli ihan alas saakka. Superloistelijan kirkas valkoinen vaate. Ja sitten polvistuin hänen eteensä, aloin palvomaan häntä. Itkin paljon sieluni pohjasta. Itkin hänen edessään. Rakastan sinua, Jeesus. Rakastan sinua, Jeesus. Itkin koko sieluni pohjasta suoraan hänen edessään, kun hän istui siellä 19. päivä huhtikuuta vuonna 2022. Ihmeellistä. Joten itkin, koska hän antoi minun ymmärtää, kuinka paljon hän rakastaa seurakuntaa ja kuinka paljon hän todella rakastaa palvelijoitaan, jotka Jahve on lähettänyt valmistamaan kansakunnat. Ja itkin tuo rakkauden edessä niin paljon katkerasti. Menin maahan makaamaan vatsalleni, kasvot alaspäin, itkin. Aloin itkemään hyvin katkerasti Messiaan edessä, Kristuksen edessä. Todella vakavaa siunatut ihmiset, mutta muistakaa, edellispäivänä, tämä oli 18. päivä huhtikuuta vuonna 2022, kun luin tätä samaa sananpaikkaa, hän laittoi mut transsiin ja hän sanoi, koska luin, että Jeesus sanoi heille totisesti, kun ihmisen poika uuden maailman syntyessä istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle. Tämä oli se, kun hän vei minut. Sitten hän sanoi, tuo valtaistuin, hän tulee istumaan itse Isä Jumalan valtaistuimella, Herran kaikkivaltion Jumalan Jehovan Jahven itsensä ääneen. Tämä on nyt Isä Jumala, joka raportoi minulle ääneen siitä valtaistuimesta, johon Messias tulee istumaan. Mutta seuraavana päivänä, 19. päivä huhtikuuta, nyt siellä hän on.
istuen valtaistuimella, superloistelijat vaatteet, kirkkaat, aina koko matkan alas saakka. Ja hänen kätensä oli niissä tuolinojilla, tuolien käsinojilla. Kaaduin ja itkin hänen edessään, koska hän antoi minun tietää, kuinka paljon hän rakasti palvelijoitaan, jotka Isä Jumala on lähettänyt valmistamaan kansakunnat. Hän rakastaa Jahven palvelijoita hyvin paljon. Ja hän rakastaa seurakuntaa niin paljon, että hän kuoli seurakunnan puolesta. Valtavaa, valtavaa. Sitten eilen. Eilen, 24. päivä. Eilen, 24. päivä. Tätä kuuta, huhtikuuta 2022, eilen. Olin unessa. Ja kun nukuin, nukahdin, sitten heräsin, otin Raamatun, luin ilmestyskirja 20, jonka luemme nyt. Ilmestyskirja 20, luin jakeet 4-6, sananpaikka, jota olemme lukeneet jatkuvasti, kun olemme puhuneet pyhien ylösnousemuksesta ja siitä sanomasta, jonka Herra tuo seurakunnalle. Tämä on hyvin kiireinen keskustelu, joten ilmestyskirja 20, jakeessa 4 hän sanoo, ja minä näin valtaistuimia, ja he istuivat niille, ja heille annettiin tuomiovalta, ja minä näin, ja tässä paikassa, tässä kohtaa, hän välittömästi nukahdin jälleen, ja sitten Herra näytti minulle heidät, jotka istuivat siellä. Hän vei minut ikuisuuteen, hän vei minut taivaaseen, ja näin heidät, jotka istuivat valtaistuimellaan. Se on valtavaa, en voi tiedä, miten kuvailla tätä teille, se on uskomatonta. Ensinnäkin, ne vaatteet, jotka heillä on uskomattomia, upeita. Aivan kuin aarre. Tämä on totista. Todella totista. Se vaate. He pukeutuivat erityisiin vaatteisiin. He olivat pukeutuneet erityisiin vaatteisiin. Kuninkaallisiin vaatteisiin. Kruunujen kanssa. Ja istuivat erityisillä valtaistuimilla. Ja se vaate oli niin spesiaali, jopa se materiaali. Se kirkkaus tuli sieltä. En ehkä nyt kuvaile kaikkea tässä, mutta nähdä heidät istuvan noissa valtaistuimissa. Se oli välähdys, mä en Herran näky, sitten heräsin. Tämä on se, mistä haluan, että puhumme tänään. Voitte nähdä tämän keskustelun. 18. päivä lokakuuta 2021. Kristus itse, Kristuksen itsensä näky. Hän ilmestyi sinne. Hän piteli jotakin loistelijan kirkasta kädessään. Ja hän sanoi, mene ja kerro heille, kun ylöstempaus tapahtuu, heillä tulee olemaan ruumiit kuten minulla. Tarkoittaa loistelijan kirkkaat ruumiit kuten minulla. Siellä hän puhuu seurakunnan kirkastumisesta, pyhien kirkastumisesta. Sitten tämän jälkeen, sitten se näkyy sisällä Jumalan valtaistuinsalia. Se valkoinen hevonen, superloistelijan kirkas valkea hevonen, joka tulee Jerusalemiin.
Ja sitten se näky pyhien ylösnousemuksesta. Sitten tämän jälkeen nyt meillä on ne valtaistuimet, Jumalan valtaistuin. Tämä on se, mistä haluan nyt aloittaa keskustelun tänään. Ensinnäkin Jumalan valtaistuin, ennen kuin tulen teidän valtaistuimiinne, teidän, jotka pääsette Jumalan valtakuntaan. Jumalan kaikkivaltian valtaistuin. Katsokaa ilmestyskirja luku 4. Hän kuvailee sitä valtaistuinta, Jumalan valtaistuinta. Ja hän sanoo, että Jumalan valtaistuin, jota hän kuvailee tässä, ilmestyskirja 4:1. Sen jälkeen minä näin ja katso, taivaassa oli ovi avoinna. Ja ensimmäinen ääni, jonka minä olin kuullut ikään kuin pasuunan puhuvan minulle, sanoi, nouse ylös tänne, niin minä näytän sinulle, mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Me näimme, että on tärkeä, mitä hän sanoo. Kaikki, mitä näette ilmestyskirjassa, sen täytyy tapahtua. Minun täytyy näyttää, mitä tulee tapahtumaan tämän jälkeen. Ja kohta olin hengessä ja katso, taivaassa oli valtaistuin. Ja valtaistuimella oli istuja. Ja kohta, ja istuja oli näöltänsä jaspis ja sardion kiven kaltainen. Ja valtaistuimen ympärillä oli sateenkaari näöltänsä smaragdin kaltainen. Ja valtaistuimen ympärillä oli 24 valtaistuinta. Ja niillä valtaistuimilla istui 24 vanhinta, kuvaten seurakuntaa ja vanhan testamentin pyhiä, puettuina valkeihin vaatteisiin, Jumalan ihmiset. Näette välittömästi, hän sanoo, puettuina valkeihin vaatteisiin ja heillä oli päässänsä kultaiset kruunut. Voitte vain kuvitella sitä kirkkautta heidän vaatteissaan. Se on melkein niin kuin, se on niin valtavan kirkasta, että se on melkein niin kuin, se Jumalan valtaistuin ensinnäkin, ennen kuin puhumme heidän valtaistuimistaan, jotka tulee jotka palkitaan. Raamattu puhuu hyvin selvästi, että teidät palkitaan, on se, että teidät laitetaan, päästä tulee tapahtumaan teidän palkintonne ja hyvityksenne. Ilmestyskirja 3:21 tulee niin kuin teidät asetetaan sinne teidän valtaistumillenne. Jumala lupaa antaa teille auktoriteetin yli kansakuntien. Hän sanoo, hän joka voittaa ja tekee tahtoni loppuun saakka, annan hänelle auktoriteetin yli kansakuntien. Ilmestyskirja 3:21. Ja joka voittaa, sen minä annan istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voittanut ja istunut isäni kanssa hänen valtaistuimellansa. Joten sinulle on luvattu ne valtaistuimet. Voimmeko tarkastella tätä valtavaa Jumalan näkyä 19. päivä huhtikuuta 2022, kun näin Messian istuvan valtaistuimellaan. Hänen valtaistuimensa on, se kuvastaa hänen majesteettiuttaan, kuninkuuttaan, se Jumalan valtaistuin. Se kuvaa Jumalan majesteettiutta, kuninkuutta. Jumalan valtaistuin kuvaa hänen kirkkauttaan. Hän on kirkastettu hänen kirkkauttaan. Jumalan valtaistuin kuvaa Jumalan voimaa ja auktoriteettia. Tämä on totista, siunatut ihmiset. Jumalan voima
ja auktoriteetti, Jumalan valtaistuimen. Tästä syystä te näette ilmestyskirja 4. Hän sanoi, että se näyttää kuin tältä. Se ei ole ehkä tarkalleen, mikä se on, mutta se on kuin. Hän yrittää tuoda teille lähelle sen, että voitte ymmärtää, että mitä hän näki. Hän yrittää käyttää tämän maailman asioita kuvatakseen sitä, mitä Johannes näki Jumalan valtakunnassa. Ja kun hän näki valtaistuimen, hän näki, kuinka valtaistuimen ympärillä 24 valtaistuinta, 24 vanhinta, he olivat pukeutuneet valkoiseen ja heillä oli kruunut. In front of the throne were seven lamps. The seven lamps in front of the throne. Ilmestyskirja 4. Were blazing. These are the seven spirits. Jae 5. Ja valtaistuimelta lähti salamoita ja ääniä ukkosen jylinää, ja valtaistuimen edessä paloi 7 tulisoihtua, jotka ovat ne 7 Jumalan henkeä. Ja valtaistuimen edessä oli ikään kuin lasinen meri, se ei siis ollut lasinen merkki, vaan se oli ikään kuin sellainen kristallin näköinen. Ja valtaistuimen keskellä ja valtaistuimen ympärillä oli 4 olentoa, edestä ja takaa silmiä täynnä. Ja 7. Ja ensimmäinen olento oli leijonan näköinen, toinen olento nuoren härän näköinen. Yritän kuvailla teille näitä eläviä olentoja. Jotkut asiat on niin syvällisiä ja salaisia, että tulet tietämään niistä vasta taivaassa. Ja kolmannella olennolla oli ikään kuin ihmisen kasvot. Ja tämä kolmas on itse asiassa niin kuin härkä, mutta hän on valtavat ihmisen kasvot. Tosi loistelijan kirkkaat, pyhät kasvot. Hyvin vakavat. Hänellä on horisontaaliset rypyt. Se kuvaa sitä vakavuutta, kun hän istuu valtaistumella. Olen tullut avoimesti jakamaan tästä. Ja 4. olento oli lentävän kotkan näköinen. Ja niillä 4 olennolla oli kullakin 6 siipeä, ja ne olivat ylt ympäri ja sisältä silmiä täynnä. Ja ne sanoivat lakkaamatta yötä päivää, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Jumala kaikkivaltias, joka oli, joka on ja joka tuleva on. Ja niin usein kuin olennot antavat ylistyksen, kunnian ja kiitoksen hänelle, joka valtaistumella istuu, joka elää aina ja iankaikkisesti, lankeavat ne 24 vanhinta hänen eteensä, joka valtaistumella istuu, kumartaen rukoilevat häntä, joka elää aina ja iankaikkisesti. Tämä on se, mitä tein pari päivää sitten hänen valtaistumensa edessä. Tämä on se, mitä tein, kun hän oli suoraan siinä alle metrin minusta, ehkä metrin päästä. Ja itkin niin katkerasti hänen jalkojensa juurella, ja palvoin häntä, ja ylistin ja ihailin häntä. Palvoin häntä. Tämä on vakavaa. Todella, todella vakavaa. Todella vakavaa aikaa seurakunnan elämässä. Tämän tyyppinen keskustelu. Joten, ennen kuin menemme mihinkään muualle, vain se valtaistuin, jossa hän istui. Ja Herra sanoo, että kun hän istui valtaistuimella, niin kuin hän istuu valtaistuimella juuri nyt, me olemme hänelle velkaa palvonnan. Meidän tulee palvoa häntä. Kaiken luomakunnan tulee palvoa häntä. Toisin sanoen, Herra sanoo, että luomakunta, sen pitäisi keskittää elämänsä sen, että he palvovat kaikkivaltiasta Jumalaa, joka istuu valtaistuimella. Mutta onko tämä sukupolvi tehnyt sitä? Tekeekö tämän päivän sukupolvi sitä? Onko nämä ihmiset tehneet sen?
onko joku ketään, kuka olisi tehnyt näin, joka tekee näin? Sen sijaan, minkä näet, ne monet epäjumalat, jotka ovat harhauttaneet ihmiset ja varastaneet pois palvonnan, vain tuo valtaistuin, kuinka palvoin hänen edessään. Se on vakava sanoma seurakunnalle, että siellä teidän elämänne sydämessä pitäisi olla Jumalan palvontaa. Teidän tulisi palvoa Jumalaa. Sen pitäisi olla teidän sydämenne keskiössä. Ja te näette, jokaisessa näissä näyssä kuulette, kuinka taivas avautui. Taivas avautui. Ja se kallisarvoinen vaate, johon hän oli pukeutunut, loistelijan kirkas vaate, se kuninkaallinen, pappis, messiaalinen vaate. Tämä on totista. Ja tuon oven avautuminen, hän kun meni sisälle taivaaseen, tämä on ihmeellinen, ihmeellistä armoa, koska me tiedämme erittäin hyvin, että hän avaa tuon oven päästäkseen teidät. Muistakaa, kun hääsormukset laskettiin, niin se ovi avautui. Ja tuossa näyssä menin sitten sisälle. Ja valtava superloistelias taivaan hevonen on siellä sisällä. Näin, kuinka hän heilutti häntäänsä ja juoksi. Ja kuningas itse ratsastaa sillä hevosella. Tämä ovi, joka avautui ja salli minun mennä sisälle sinne. 19. päivä huhtikuuta se ovi oli auki taivaassa. Tämä on teitä varten. Toi ovi anelee tätä sukupolvea teitä. Hän puhuu teidän sisäänpääsystänne taivaaseen. Et se hetki valmistautuu ja mennä sisälle. On nyt. Se tarkoittaa hyvin pian. Tulee olemaan todellinen sisälle meno. Teidän fyysinen menonne sinne sisälle. Tämä on se lahja, jonka Jumala antaa, tämä ovi, armon ovi. Ja hän sanoo, että kaikkivaltias Jumala ei avannut tuota ovea, kun hänen enkelinsä lankesivat, kun saatana ja enkelit kapinoivat häntä vastaan ja lankesivat. Jumala ei avannut tuota ovea heille. Hän ei laajentanut sitä heihin, eikä saatanalle, eikä hänen demoneilleen, langeneille enkeleille. Ei. Ovia ei avattu heille, joten tämä ovi, joka avautui 19. päivä huhtikuuta, sitten yhtäkkiä hän päästi minut sisälle, ja Messias oli sisällä siellä. Ja taas kaaduin, en pystynyt kestämään, ja itkin ja palvoin häntä, koska hän antoi minun tietää, kuinka hän paljon hän rakasti palvelijoitaan, jotka valmistavat hänelle tietä. Hän rakastaa hänen omia palvelijoitaan, jotka hän rakastaa seurakuntaa niin paljon, että hän kuoli ristillä heidän puolestaan kaikista nöyryyttävimmän kuoleman, tuo ovi, joka avautui. Se on parannuksen teon ovi. Se on teitä varten. Mutta hän ei avannut parannuksen teon ovea saatanalle ja hänen enkeleilleen, kun he lankesivat. Joskus otatte pelastuksen ja parannuksen teon itsestäänselvyytenä, mutta ymmärrättekää, että hänen loistelijat enkelinsä, kun he lankesivat, hän ei avannut tuota ovea heille, parannuksen teon ovea, armon ovea. Ja kuitenkin nuo enkelit ovat loisteliaampia, kirkkaampia. He ovat korkeampia, loisteliaampia kuin te. He ovat kallisarvoisampia, kun he palvelevat häntä, kuin kuolevainen ihminen, tomua ja vettä. Ja kuitenkin, kun vähemmän tärkeä ihminen lankesi, nyt Herra kuitenkin kunnioitti tätä
häntä armolla laupeudella ja avasi oven hänelle. Oletteko koskaan ihmetelleet tätä asiaa? Oletteko koskaan ajatelleet näitä asioita? Vai otatteko vain Jumalan armon itsestäänselvyytenä? Hän avaa oven tuon puolinen Jumala, et ole edes arvollinen. Teillä ei ole edes mitään oikeuksia. Sitten ihmiskunta yrittää hylätä tuon oven. Kuinka surullista. Kuinka hirvittävää. Kuinka säälittävää. Miten harmillinen paikka, säälittävä paikka onkaan ihmisen tila. Koska tuo ovi avautui siellä, missä Jumala on. Me tiedämme erittäin hyvin, että Jumala oli pakotettu hänen luontoonsa tähden pysymään pois kaikesta, mitä liittyy ihmiseen. Miksi? Syntisyyden tähden, epäpuhtauden tähden, saastaisuuden tähden, epävanhurskauden, kaikki nämä asiat, mitkä tuli lankeamuksen kautta. Mutta hän nyt hän avasi tuon oven. Ajatko sinä hylätä sen? Ja kuitenkin me tiedämme niin hyvin. Emme ehkä koskaan ymmärrä kaikkia armosta. Se on ihan käsittämätöntä. Ei sitä pysty edes käsittämään. Mitä ei voi ymmärtää. Emme voi ymmärtää Jumalaa ja hänen armoon meidän ihmistieteellämme, ihmisefortillamme ja vaivannäöllä ja ymmärryksellä, koska ihmiskunta me tiedämme erittäin hyvin, että tämän päivän sukupolvi, seurakunta, tulee epäonnistumaan menemään tuosta ovesta, ennen kuin puhun niistä palkinnoista, valtaistuimista, jotka on luvattu. Monet seurakunnasta tulevat epäonnistumaan pääsemään tuosta ovesta. Tiedän sen, koska olen nähnyt ylöstempauksen ja näin olen nähnyt heidät, jotka jäävät jälkeen, kuinka he kierreskelevät maassa ja kiristelevät hampaitaan. He epäonnistuvat pääsemään sisälle. Miksi? Synnin tähden. Te rakastatte teidän rakkauden tähden syntiä kohtaan ja pahuutta kohtaan. Se tulee saamaan aikaan sen, että te pääset tuosta ovesta sisälle. Joten kun julistan, tehkää parannus, tehkää parannus, tehkää parannus jatkuvasti. Sitten se on ihmeellistä, että voitte hylätä sen. Se on todellakin. Koska me tiedämme, että Jumala on niin korkealla tuolla. Hän on ylivertainen, korkea, tuonpuoleinen. Se vaatii, että hän erottautuu pyhdessään ja vanhurskaudessaan, koska ihminen voi sekoittaa kaiken. Jesaja 6. Katsokaa, mitä tapahtuu siellä. Jesaja 6. Kun Jesaja löytää itsensä Jumalan valtaistuimen edestä. Jakeessa 1 hän sanoo. Kuningas Ussian kuolinvuotena minä näin Herran istuvan korkealla ja ylhäisellä istuimella erottautuneena moraalisesta rappiosta. Hän istui siellä erottautuneena ihmisen synnistä ja lankeamuksesta, tämän maailman synnistä. Minun tulisi kuvailla teille, kun Jumala vie minut sisälle taivaaseen, esimerkiksi, ja Jumala tuo yhden elävän olennon luokseni. Hän puhuu valtaistuimeltaan ja lähettää yhden elävän olennon luokseni puhumaan kanssani. Se kirkkaus hänen kasvoillaan on aivan uskomatonta. Olen kuvaillut kolmatta elävää olentoa ja kuinka se valtava kirkkaus loisti hänen kasvoistaan. Se oli niin pyhä ja loistelias, vakava, peljättävän pyhä. Tämä on se, mitä vastusten Jesaja on, ja hän sanoo, että hänen vaatteensa liepeet täyttivät temppelin, serafit seisoivat hänen ympärillään, ne tuli enkelit. Kullakin oli 6 siipeä, 2 he peittivät kasvonsa, 2 he peittivät jalkansa ja 2 he lensivät. Tarkoittain he olivat innoissaan lähtivät
He olivat aina valmiit palvelemaan, lähtemään palvelemaan. Ja he usivat toinen toisensa ja sanoivat, pyhä, pyhä, pyhä Herra Sebaot, kaikki maa on täynnä hänen kunniansa. Ja kynnysten perustukset vapisivat heidän huutonsa äänestä ja huone täyttyi savulla. Niin minä sanoin, voi minua, minä hukun. Olen lopussa, sillä minulla on saastaiset huulet, ja minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet. Sillä minun silmäni ovat nähneet kuninkaan Herran Sebaotin. Tämä on vakavaa. Joten voitte nähdä tämän ihmisen tilan kurjuuden Jumalan valtavan kirkkauden edessä, jota ei voi edes lähestyä, sitä, se käsittämätön Jumalan luonto, hänen käsittämätön pyhyytensä ja vanhurskautensa. Joten kun se ovi avautuu teille, tulette sisälle, niin voitteko hylätä sen tuolla tavoin? Vai sanotteko, että vau, kuinka kultainen armon mahdollisuus ja laupeuden, minun täytyy juosta ja puolustaa sitä ja aina loppuun saakka ja pitää sitä aarteena. Voitteko nähdä, missä tämä sukupolvi on epäonnistunut? Puhun valtaistuimesta, jossa näin hänet lähestyä sitä valtaistuinta on kunnia. Se on suuri kunnia, että toi ovi voi avautua teille taivaassa. Hän vei minut sinne. Tämä on kunnia. Miksi ihminen hylkäisi sen? Jumalan valtaistuin on kuin jaspista valoa, hän jalokiviä, hän yrittää kuvailla teille sitä näillä sanoilla. Jumalan valtaistuinta, siunatut ihmiset, absoluuttisen totista ja vakavaa. Matteus 5. Jos käännätte kanssani Matteus 5, hän sanoo seuraavaa. Mutta sanon teille, älä tee väärää valaa. Älkää vannoko lainkaan, älkää taivaan kautta, silloin se on Jumalan valtaistuin, ja 34. Tämä on se, missä hänen erityinen auktoriteettinsa istuin on. Hän erityinen auktoriteetin istuinsa sijaitsee sisällä taivaassa. Tämä on siellä, missä hänen erityinen auktoriteetin istuin on. Kuninkaan monarkin valtaistuin. Hän on monarkia. Hän on ylivertainen. Hän on ylivertainen korkein. Jumala on siellä. Hän on riippumaton, täysin riippumaton kenestäkään tois muusta. Hän on erottautuneena ylhäällä siellä. Ja hän ylittää kaiken muun luomakunnan. Hän nousee kaiken muun yläpuolelle. Hän on tuonpuoleinen, Jumalan pyhä. Näin kuvaillaan hänen pyhyyttään ja sitä, että hän on erottautunut kaikista korkein, joka on luonut kaikki asiat maailmassa, maan alla ja sisällä taivaassa. Näin erottautunut hän on synnistä ja luopumuksesta. Oletteko tienneet tämän? Ja oletteko yrittäneet myöskin erottautua myöskin rappiosta, koska hän sanoo, että kun ovi sallii teidän tulla sisälle, eikö ole aika tehdä parannus? Ne asiat, jotka ovat olleet epäjumalia elämässäsi, tämän maailman elämä, se asema, status, raharakkaus, nämä asiat, mitä teillä on, ura, opiskelut, yliopistotutkinnot, raha, omaisuus, avioliitto, kaikki nämä asiat,
Ne ovat epäjumalia, jotka pysäyttävät teidät. Vain 5 päivää sitten. 5 päivää sitten. Joten kaikki valtias Jumala nostaa hyvin tärkeän varoituksen. Hän sanoo, kutsu on annettu. Sitä kutsua ei annettu langenneille enkeleille, jotka ovat enemmän loistelijan kirkkaimpia kuin te, mutta kun he lankesivat, he palvelivat täydellisemmin kuin maallinen mies, ihminen, joka on tehty tomusta. He palvelivat upeammin, mutta kun he lankesivat, tuota ovea ei avattu heille, sitä anteeksiannon ovea, armon ja parannuksen teon ovea, rakkauden ovea. Ovea ikuiseen valtakuntaan ei avattu heille. Miksi sitten hylkäisitte tämän upean etuoikeuden? Tämä on vakavaa. Olen nyt listannut teille joitakin asioita, jotka tulevat estämään teitä pääsemään sisälle tosi totista. Ja hän sanoo, että ainoastaan Jehova Jumala on arvollinen saamaan palvonnan, ainoastaan Jeesus on palvonnan arvoinen, Pyhä Henki on palvonnan arvoinen ainoastaan. Miksi sitten olet tuonut noita tohtoreita, noitvutta, palvot lapsiasi, vaimoasi, opiskelujasi, uraasi, jotka pysäyttävät sinua menemästä seurakuntaa, sanot, olen kiireinen ihminen. Sanot, että olet tosi kiireinen. Kuitenkin ovi on avoinna. Kutsuin hänet ja hän tuli pilvessään. Hän toi kutsun teille saman aikaan, kun hän tuomitsee synnin maailmassa. Katsokaa Ukrainaa, koronavirusta, heinäsirkkoja, kaikkia näitä tuomioita, jotka olen puhunut. Katsokaa, kuinka ne pahenivat, kun vihdoinkin pilven profeetta otti tämän mission johdon. Katsokaa, kuinka asiat on menneet sen jälkeen. Vain eilen USA:n Blinken Austinin kanssa he olivat Kiovassa. Minun kieleni sanoin tähden, kun sanoin, että sota tulee maailmaan, ja he puhuivat aseista sieltä, siellä Venäjän armeija, Eurooppa, kaikki tuli ulos heidän kuolettavien aseidansa kanssa. Jumala haluaa paljastaa itsensä ihmiskunnalle. Hän yrittää paljastaa itsensä ihmiskunnalle. Tästä syystä kuulette salamointia ja muuta. Hän näyttää toisen puolensa. Hän näyttää, että hän on Jumala, joka tuomitsee. Mutta ennen kuin hän tuomitsee, on jotain, mitä tapahtuu hänen valituilleen. Ennen kuin hän tuomitsee, hän poistaa heidät sotatantereelta. Hän poistaa heidät niin, että heitä ei satu. Jumala on valtaistuimellaan siunatut ihmiset. Oletteko koskaan valmistautuneet, ymmärtäen, että tulet ilmestymään Jumalan valtaistuimen eteen? Otitko sen kevyesti? Jesaja 66. Jesaja 66. Hän sanoo seuraavaa jakeessa 1. Liittyen Jumalan valtaistuimeen. Näin sanoo Herra. Taivas on minun valtaistuimeni ja maa on minun jalkojeni astinlauta. Mikä olisi huone, jonka te minulle rakentaisitte? Mikä paikka olisi minun leposijani? Hän sanoo, että taivas on hänen valtaistuin. Oletteko ikinä tietoisia, että tulette seisomaan hänen valtaistuimen edessä? Jesa itki, hän ei voinut ymmärtää.
kuinka hän tulee kestämään tämän. Hän itki, pohjautuen siihen superpyhyyteen, kaikkivaltian Jumalan, hän itki. Hän itki katkerasti, kun hän ymmärsi, että hän oli suoraan Jumalan valtaistumen edessä, itkin katkerasti, kovasti. Vain 5 päivää sitten itkin todella katkerasti, äärimmäisen. Tosi, tosi paljon. Kun olin hänen valtaistumensa edessä, hän istui siellä. Ilmestyskirja 3.21 olemme nähneet. Hän sanoo. Ilmestyskirja 3.21. Joka voittaa, sen minä annan istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voittanut ja istunut isäni kanssa hänen valtaistuimellensa. Tämä on totista, absoluuttisen totista. Joten siunatut ihmiset, jatkamme. Tarkastelen tämä valtavaa Jumalan kaikkivaltiaan näkyä. Messias on tulossa. Messias on tulossa. Ja muistakaa, olkaa aina valmiit. Olkaa aina valmiit. Messias on tulossa. Hän on tulossa. Olen nähnyt hänen tulevan. Ja totisesti, päivä koittaa, kun tulette muistamaan sanani. Ja toivon, että teette sen taivaassa, tuolla toisen puolen. Tulen myöhemmin luoksenne tänään. Ja jatkan tätä keskustelua. Toin teille vain tämän näyn. Nyt myöhemmin voimme tuoda sanoman. Kiitos.